seuraamaan paneeliamme urheilun ja politiikan yhteydestä. Urheilun ja politiikan yhteys näyttäytyy jo antiikissa, tuolloin olympialaiset olivat alusta kreikkalaisten kaupunkivaltioiden poliittisille ja uskonnollisille manöövereille. Kylmän sodan aikana olympialaisia boikotoitiin poliittisista syistä niin idän kuin lännen toimesta ja taisi puolueeton Suomi näistä boikoteista hyötyä kasvattamalla omaa mitalisaalistaan. Ajankohtaista keskustelua on nyt käyty muun muassa Katarin jalkapallon MM-kisaisännyydestä ja pääkritiikki on näissä keskusteluissa sitten yleensä kohdistunut tapaan, jolla A. suurkisojen isännyydestä on päätetty tai B. isäntämaan poliittiseen järjestelmään. Suomessa keskustelu urheilun ja politiikan yhteydestä saavutti uuden tason Valko-Venäjän tapahtumien myötä. Jääkiekon MM-kisojen isännyyden peruminen Valko-Venäjältä osoitti ontoksi ikiaikaisen hokeman, jonka mukaan urheilua ja politiikkaa ei pidä sekoittaa. Tarve kriittisemmälle pohdinnalle nousi kentältä, kirjaimellisesti myös pelikentältä, kun valveutuneet urheilun kuluttajat ja urheilijatkin heräsivät kyseenalaistamaan urheilun käytön epädemokraattisten ja ihmisoikeuksia rikkovien järjestelmien pönkittämisessä. Yleisön ja urheilijoiden vaatimusten myötä ovat havahtuneet myös sponsorit ja viimein myös urheilujärjestöt. Keskustelu on herättänyt myös arvostelun valikoivuus. Katarin ja Valko-Venäjän kaltaisia pienempiä maita on ollut helpompi arvostella ja ojentaa kuin suurempia kisaisäntiä. Ulkopoliittinen instituutti päätti tarttua tähän aiheeseen kahdesta syystä. Ensinnäkin Ulkopoliittinen instituutti on riippumaton tutkimuslaitos, joka seuraa aikaansa. UPI pyrkii poimimaan kiinnostavia aiheita ja ennakoimaan nousevia trendejä. Päivän teemamme on kiistatta yksi näistä nousevista trendeistä. Toiseksi tehtävämme on valistaa suomalaista yleisöä ja tukea poliittista päätöksentekemistä. Käsitykseni on, että sekä poliittinen johtomme että urheilujohtajamme ovat joutuneet pohtimaan politiikan ja urheilun yhteyttä. Tämän vuoksi olemme tänään kutsuneetkin joukon eturivin asiantuntijoita esittämään näitä valistuneita näkemyksiä. Ja pyrkimyksenä on ollut nimenomaan kokonaiskuvan muodostaminen, koota erilaisia näkökulmia, jotta kokonaisuudesta sitten muodostuisi mahdollisimman kattava. Ja käynnissä olevat EM-jalkapallokisat ovat luoneet tälle keskustelulle erinomaisen taustan. Näillä avaussanoilla tervetuloa ja kutsun paikalle ensimmäisen paneelin ja juontajan. Kiitoksia. Meillä on täällä siis Jan Vapaavuori. Kiitoksia, että olet saanut näin lämpimän ilman aikaan tänne. Ja Janin tuntee kaikki vaikuttaja monellakin tavoin siirtymässä kohti uusia haasteita. Olympiakomitean puheenjohtaja 2020 lähtien. Merittilista on pitkä, mutta koska sinut tunnetaan, niin en lähde sitä sen kummallisemmin kertaamaan. Sitten meillä on Sari Esaaja, kansanedustaja, kanssa tuttu. Muistan itse, kun katselin sinun urheilevan ja olin hyvin vaikuttunut. Ja nyt sitten olet jatkanut uraa kansanedustajana. Ja sitten Tuomas Forsberg, kollega, kollegiumin johtaja nykyään. Mutta tutkinut paljon urheilua ja urheilumies henkeen ja vereen. Nähtävästi Suomessa usein politiikka, mutta myös ehkä tutkimus liittyy urheilemiseen. Se urheiluus, mikä
arvona siihen urheiluun liitetään, niin liittyy myös sitten politiikan tekemiseen ja usein ulkopolitiikkaankin. Kekkonenhan on hyvä esimerkki tästä, eli hiihtoladuilla syntyi paljon ideoita. Mutta ajattelin itse tässä lähtee liikkeelle siitä, että jos tarkastellaan menneiden vuosikymmenten suurpolitiikkaa, niin ainakin omat ensimmäiset muistoni urheilun ja kansainvälisten suhteiden saralla liittyy Moskovan ja Los Angelesin olympiapoikotteihin. 80 poikotoitiin Moskovan kisoja johtuen Afganistanin miehityksestä, eli tavallaan osoitettiin sitä, että Moskova ei ollut sopiva paikka olympialaisten pitämiseen. Ja vastaavasti sitten Itäblokki poikotoi Los Angelesin olympialaisia 1984 vähän niin kuin vastavuoroisuussyistä vastustajan Yhdysvaltojen roolia maailmassa. Ja tämä historiahan on hyvin pitkä. Varmasti aina olympialiikkeeseen on liittynyt politiikka. Mennään 36 Berliinin olympialaisiin. Hyvin katkuista touhua. Haluttiin osoittaa kansakuntien paremmuutta kilpailla keskenään, tietysti rauhanomaisin keinoin. Ja siinä sitten tietysti olympialiikkeeseen urheilu usein liittynyt se puoli, että on ajateltu sen olevan tämmöistä kansainvälistä aktiviteettia, jossa voi rauhanomaisin keinoin niin kuin kilpailla, osoittaa jotakin omasta kansakunnasta ja sen paremmuudesta. Tämmöistä interkulturalismia on liittynyt aina urheiluun. Ja sen on nähty olevan hyveellistä toimintaa. Ja tätä kautta on niin kuin vältetty sitä ajatusta, että politiikka, varsinkin valtapolitiikka, leviäisi urheiluun, koska se on itsessään eettisesti niin kuin kestävää ja rauhanomaista tapaa olla kanssakäymisissä. Ja tämä voisi olla tämmöinen niin kuin starteri teille niin kuin ensimmäisiin puheenvuoroihin. Kuinka paljon siinä on niin kuin kovaa valtaa, pehmeää valtaa, vai onko siinä valtaa ollenkaan, vai pitäisikö se valta sieltä saada pois? Pitäisikö meidän urheilu jättää niin kuin vallan teattereiden ulkopuolelle? Jaani, jos sinä niin kuin isäntänä vähän aloittaisit penkomaan tätä aihetta. Mä oletin, että upioin täällä isäntänä, mutta käy näinkin. Olet pormestari vielä kuitenkin. Käy näinkin. Urheilu itsessään ja syvimmältä olemukseltaan ei ole poliittista. Mutta siitä huolimatta on kauhean naivia väittää, etteikö urheilu ja politiikka kietoutuisi toisiinsa. Eri aikoina, eri tavoin ja tietenkin heijastelee monia asioita ja suurvaltojen suhteesta alkaen. Ja tässä oli erittäin hyviä esimerkkejä siis sekä kylmän sodan ajalta että sitten Natsi-Saksan nousun ajalta. On hyvä huomata, että ei Suomikaan ole tälle immuuni. Me juoksimme itsemme maailmankartalle. 52 olympialaiset oli niin kuin merkittävä kansallinen voimainnäyttö. Paavo Nurmi aikansa tunnetuimpana urheilijana taisteli olympialiikkeen amatöörisäännöksiä vastaan ja näin edelleen. Ja näitä ulottuvuuksia on vaikka kuinka paljon. Mutta minusta iso kuva lähtee kuitenkin siitä, että vaikka urheilu itsessään ei ole poliittista, niin kaikki sellainen, mihin kiinnittyy paljon huomiota, kaikki sellainen, missä liikkuu raha, niin sitä tulee väistämättä poliittista, tai ainakin siihen tulee poliittisia ulottuvuuksia. Että urheilu on maailman suurin kansanliike. Urheilutapahtumat kokoavat televisiovastaanottimien tai erilaisten appien äärelle enemmän väkeä kuin mikään muu tässä maailmassa. Ne herättää enemmän suurimpia intohimoja. Niihin liittyy valtavia kansallisia symbolia, lippuja ja näin edelleen. Ja sitten sportin ympärillä pyörii valtava määrä rahaa. Ja kun näin on, niin totta kai väkisinkin politiikka kietoutuu siihen sekä hyvässä että pahassa. Ja urheilua käytetään, monet diktaattorit kautta historian ovat käyttäneet tavallaan niin kuin väärin ja semmoisiin tarkoitusperiin, mitä emme tietenkään pidä suotavina, mutta sitten on myös vastakkaisia esimerkkejä. Jos nyt ottaa vaikka yhden
samalla kun totean, että sarjassa ihan ehkä tärkein meritti, eli kansainvälisen olympiakomitean jäsenyys jäi mainitsematta, niin kansainvälinen olympiakomiteahan on viime aikana nähnyt paljon vaivaa sen eteen, että urheilu tasa-arvoistuu, eli tuo eteenpäin myös hyvin, hyvin sen tyyppisiä asioita, mitä haluamme viedä eteenpäin. Kyllä. Ja anteeksi Sari tuosta, että jätin mainitsematta merittilistasta, mutta ajattelin kysyä ja antaa sinulle puheenvuoron juuri tästä olympialiikkeen näkökulmasta. Nyt liikutaan kohti Pekingin olympialaisia ja siihen liittyy tiettyjä ihmisoikeuslatauksia. Juuri eilen YK:ssa tuli raportti ulos, jossa todettiin, että tämä maailma on kuumentumassa ja ainoastaan sää. Ja erilaiset kuumeet ja pandemiat kuumenna tunteita, mutta myös ihmisoikeusloukkauksia tapahtuu kenties enemmän kuin niitä vuosikymmeniin tapahtunut. Eli niin kuin Jan tuossa sanoi, niin vääjäämättä asiat sitten kietoutuu toisiinsa. Eli se puhtaus, mitä liitetään ja halutaan liittää olympialiikkeeseen, niin siinä sitten helposti tulee lokaa päälle, koska asiat eivät ole kovin yksinkertaisia, vai ovatko? Eivät todellakaan, ja kyllähän voi sanoa, että kansainvälisen olympiakomitean omaa historiaa niin kuin osoittaa jo sen, että se on tarvittaessa ollut käyttämässä itse kovaa valtaa, myös pehmeää valtaa, ja myöskin sitten kompastellut matkan varrella. Ja tietysti, jos ajatellaan ihan sitä lähtötilannetta, Baroni de Coubertinin ajatus siitä, että olympialiike voisi olla maailman suurin rauhanliike, ja että toisaalta se voisi olla sellainen urheilu sellainen asia, jonka kautta voidaan tehdä parempi maailma, niin nehän sai heti melkein lähtökuopissaan sitten kolauksen, kun ensimmäinen maailmansota syttyi, ja sehän oli Baroni de Coubertinille semmoinen valtavan niin kuin suuri oma tragedia, että kun hän tajusi, että kaikesta siitä huolimatta, että juurikin ensimmäiset nykyaikaiset olympialaiset oli nähneet päivänvaloa ja oltiin päästy siihen ajatukseen, että maailman urheileva nuoriso tulee yhteen ja tätä kautta edistämme rauhaa ja yhteisymmärrystä, niin sitten Euroopassa puhkeaa verinen sota, jossa olympialiike ei pystynyt tekemään millään tavalla mitään sen estämiseksi, ja siitähän esimerkiksi lähti se, että Coubertin vetäytyi Ranskasta, kansainvälisen olympiakomitean päämaja siirtyi silloin Sveitsin Losanneen, koska Sveitsi pysyi tässä sodassa ulkopuolisena, ja jollakin tavalla se niin kuin heti lähtökuopissaan osoitti sen, että meillä pitää olla isoja, hienoja unelmia ja päämääriä, mutta että kaikessa inhimillisessä toiminnassa niin vaarat vaanii, ja koska meissä jokaisessa on se mahdollisuus tehdä hyvää ja pahaa, niin se näkyy myöskin kaikessa inhimillisessä toiminnassa, kaikissa järjestöissä, kaikessa missä me niin kuin sinällänsä haluaisimme niitä hyviä päämääriä olla edistämässä. Ja niin kuin tuossa Jan hyvin sanoi, että siellä missä sitten on rahaa, niin siellä varmasti on myöskin sitten erilaisia näkemyksiä, millä tavalla sitä rahaa tulisi käyttää, ja sitten myöskin, että kyllähän kansainvälinen urheilumenestys, niin se tarjoaa myöskin sitten erilaisille ideologioille sellaista alustaa, jossa he voivat niin kuin kertoa, että juuri tällä ideologialla tuotettu urheileva ihminen on niin kuin se esikuva sitten kaikille muille, ja tämä oli kylmän sodan aikana hyvinkin nähtävissä, että kyllähän Itä-blokki pyrki niin kuin tuomaan ikään kuin sen urheilun menestyksen kautta niin kuin sen järjestelmän paremmuuden myöskin ja puolustamaan sitä. Et kyllä mä sanoisin, että niin kuin urheiluliikkeellä on varmasti matkan varrella paljon ollut ongelmia ja virheitä ja oppimista, mutta toisaalta sitten ehkä unohdetaan se, että kyllä myöskin urheilun kautta oikeasti tehdään hyviä asioita. Että niin kuin, jos ajatellaan vaikka montaa kolmannen maailman maata, niin ylipäätänsä se, että naisten asema tai se, että siellä tyttöjen ja naisten liikuntaan pystytään kiinnittämään tänä päivänä enemmän huomiota, se, että meillä monissa Afrikan maissa on tajuttu naisten urheilun arvo sitä kautta, kun ymmärretty, että siellä huippunaisurheilijat saattavat elättää paitsi oman sukunsa, niin myöskin kyläkuntansa, ja sitä kautta niin kuin naisten asema yhteiskunnassa paranee. Tai jos ajatellaan Lähi-idän maita, joissa urheilukatsomot ovat olleet niitä ensimmäisiä paikkoja, joissa niin kuin naisille on avattu pääsy julkisiin tiloihin. Ja siinä mielessä niin kuin
paljon myöskin sellaisia hyviä asioita tapahtuu urheilun kautta. Ja siis ylipäätään, jos ajatellaan KOK-roolia niin kuin maailmassa urheilun rahoittajana, että se useimmiten meillä Suomessakin on semmoinen hyvin typistetty kuva, että ajatellaan, että kansainvälinen olympiakomitea järjestää olympiakisoja, mutta se on aika pieni osa sitä. Kansainvälinen olympiakomitea muun muassa kanavoi joka päivä yli 3 miljoonaa USA-dollaria eri puolille maailmaa sekä kansainväliselle lajiliitolle että kansallisille olympiakomiteoille. Ja monissa Afrikan maissa ei käytännössä olisi urheilujärjestelmää, ellei se tulisi täältä niin sanotun solidaarisuusrahaston kautta, jossa sitten pystytään mahdollistamaan urheilun edellytykset myöskin sitten kehittyvissä maissa. Ja siinä mielessä niin kuin, niin, urheilulla on paljon mahdollisuus tehdä hyvää ja sen pitää valvoa sitten sitä omaa toimintaansa ja tietenkin aina niin kuin lähteä siitä, että se oma kotipesä pitäisi pystyä pitämään kunnossa. Niin, siinä on jotain esikuvallista ja kun hyvin tuossa totesit sen, että kun urheilun kautta nousee uusia hahmoja ja varsinkin joissakin valtioissa esimerkiksi naiset saa enemmän roolia. Erilaiset haasteelliset ryhmät on noussut esille, vähemmistöt nimenomaan urheilun kautta. Että sehän on hyvää siis sosiaalityötä, urheilun tukeminen, että pidetään ihmiset kunnossa ja pois ehkä sitten tällaisista laduista, jotka vie kohti niin kuin, ehkä haitallisempia reittejä sitten aikuisuuteen. Hyvä pointti, eli urheilussa on paljon niin kuin hyvää ja puhdasta ja varmaan se kieltokuvamainen ajatus erityisesti nuorille on tärkeä aina elämän siinä vaiheessa, eli pidetään se mielessä. Mutta Tuomas, sä olet tutkinut myös tätä tiettyä heimoistumista tässä urheilussa, olet tutkinut esimerkiksi KHL ja miten sitä käytetään politiikan välineenä, tämmöistä pehmeää valtaa, eli mielellään kuulisin siitä lisää. Ja sitten jos ajatellaan tätä ihmisoikeusnäkökulmaa esimerkiksi, niin pitäisikö meidän sitten vaan demokratioiden kesken pitää urheilukisoja? Eli missä ne rajat menee sitten, kun ajatellaan tätä universaalia ideaa urheilusta ja kansojen mittelöistä suhteessa sitten siihen, että miten sitä poliittisesti puliveivataan? Kiitos. Politiikan tutkijan näkökulmasta tietysti kaikki on politiikkaa, ja jos sanotaan, että joku asia X, kuten urheilu, ei ole politiikkaa, niin sehän on jo itsessään politiikkaa, ja se voi usein olla se perimmäinen poliittinen päämääräkin siinä, että sanotaan tämän olevan ei-poliittista. Sitten on vaan kysymys siitä, että minkälaista politiikkaa se on, ja onko se politiikka hyvä tai huono, että kyllä mun mielestä nyt ihmisoikeudet, sateenkaaretkin on politiikkaa, vaikka jossakin yhteydessä voi olla, se on erilaista politiikkaa kuin joku valtakamppailupolitiikka valtioiden välillä. Ja urheilu, valtapolitiikka on aika paljon statuspolitiikkaa, arvostuspolitiikkaa, mikä tietysti kylmän sodan aikana korostui, oli yksi merkitys siinä, että haluttiin käydä sitä kamppailua siinä arvostuksen, mikä urheilumitaleiden olympiamenestyksen kautta saavutettiin. Ja olen mä sellaisenkin tutkimuksen lukenut, missä verrattiin, että kuinka paljon suhteessa, oliko se nyt vaikka yhteen ydinaseeseen, kuinka monta olympiamitalia pitää saavuttaa, että ne on niin kuin samalla tasolla siinä arvostuksessa. No tietenkään tällaisia ei voida saada mitään lopullista vastausta, kun kysytään, että kenen näkökulmasta sitä arvostusta mitenkin saavutetaan. Ja se, miksi urheilulla on merkittävää pehmeätä valtaa ja saavutetaan tämä statusta ja arvostusta, niin se on eri yleisö tietysti kuin ydinaseella. Nimittäin aika paljon urheilu saavuttaa, tavoittaa lapset. Että me muistetaan lapsuudesta kyllä paljon enemmän maita ja sankareita ja mielikuvia, ja se muokkaa sitä maailmaa. Sen takia mä luulen, että urheilulla on hyvin merkittäväkin asema tällaisena politiikan statuksen nostamisen kautta. Mutta kysymyshän urheilusta, sen poliittinen merkitys ja status, kun näitä kisoja järjestetään ja kilpaillaan, niin ei se on ulkopolitiikkaan osa, mutta useinhan se suurempi merkitys on sisäpolitiikassa. Ja siinähän ne on usein aika hyviä, tietysti tilanteesta riippuen, että se yhdistää kuitenkin sitä kansakuntaa. Ja me tiedetään Suomen omasta historiasta ja me tiedetään vuosiluku 95 ja jalkapallon EM-kisoista. Kyllä suomalaiskin muistaa vuoden 92 ja Tanskan tarina tuli TV:stäkin taas joku päivä. Ja maailmanmestaruuskisoista Bernin ihme ja Saksan 54 ja muita näitä tarinoita. Nämä on ollut merkittäviä kaikille näille kansakunnille ja monille muille vastaajille. Pystyisi luettelemaan koko jonoa, eikä ne ole keltään muulta pois. Ei siinä ole sellaista kilpailua. Ne on hienoja kokemuksia ja sillä tavalla varmaan kansakunnille, useimmilla kansakunnilla, varmasti kaikilla on joku tällainen tarina kuitenkin kerrottavana. Ja tässä mainittiin monia muitakin
ulottuvuuksia, mutta tämä sisäpoliittinen ulottuvuus, sehän yhdistää sisältäpäin urheilu, yhteiset voitot. Ja siinä mielessä vaikka tulee, ehkä mä kerron sen jutun nyt tässä vaiheessa, mä yritän, että mä hirveän pitkään puhun, mutta mä joskus parikymmentä vuotta sitten olin yhdessä sotilasopetuslaitoksessa töissä Saksassa, ja sinne oli tuotu eri puolilta Eurooppaa, Itä-Eurooppaa ja Keski-Aasiaa sotilaita yhteisiin ryhmiin sillä tavalla, että ne tutustuisi ja opiskelisi yhdessä. Ja siellä oli näitä vastinpareja, ja munkin ryhmässä oli armeenialaisia, azerbaidžanilaisia, georgialaisia, venäläisiä ja serbejä ja tuolta Kosovosta. Ja ei ne, jos mentiin ravintolaan, niin ei ne tietenkään toistensa niin kuin maljapuheelle nostaneet sitä maljaa, mutta kun pelattiin yhdessä jalkapalloa tai lentopalloa, niin sitten oltiin samalla puolella ja sitten kannustettiin toisiaan. Ja sillä on aivan selvä merkitys tässä, ja kyllä se tietää, aivotutkijatkin tietää, että jos samalla puolella pelaa, niin tulkitaan, että nämä on meidän kavereita. Ja sillä tavalla kyllä sillä on merkitystä niin kuin yhteistyön, yhdistämisen, identiteettien tällaisten stereotypioiden murtamisessa. Ja mainittiin vielä tämä niin kuin kehitysulottuvuus ja muut asiat. Ja yksi merkittävä liike tietysti on tämä SPD, mikä nyt ei ole Saksan sosiaalidemokraattinen puolue, vaan Sport for Peace and Development. Ja siitäkin mä oon vähän katsonut erilaisia tutkimuksia. Voisi sanoa niin kuin tutkijana, että yhtä totuutta ei ole. Nyt tämä kyllä menee, että kaikki on hyvin sekavan tämän urheilukentällä, eikä yhtä motiivia tai yhtä ulottuvuutta ole. Ja näin se on tässä kehitys, rauha ja kehityksenkin suhteen, kun sitä alkaa pikkasen raapia pintaa. Siellä on erilaisia vipeltäjiä ja yrittäjiä ja onnistuneita ja epäonnistuneita projekteja. Ja ehkä mä lopetan tämän luentoni tähän, että jää vielä vähän toisellakin kierroksella aika. Joo, siis toi on mielenkiintoinen toi näkökulma. Ja mainitsit tämän, että Suomi on aikoinaan juostu maailmankartalle, jossa siis näkyy se, että miten pieni maa autonomisesta statuksesta pääsi itsenäisyyteen ja sai semmoista oman arvon tunnetta käyttäen tätä niin kuin universaalia kieltä, joka on siis urheilu ja urheiluun liittyvät tulokset. Et siinähän on tämmöinen jaettu globaali kieli. Ja siinä se varmaan myös sitten se tavallaan, miten se valta ja politiikka sitten siihen liittyy. Eli se Suomen menestystarina, niin kuin Tuomas tuossa sanoi, niin sehän on hyveellistä. Kenelläpä nyt tuota vastaan voisi olla mitään. Ja siinä on myös sisäpoliittinen tärkeä niin kuin elementti. Mutta miten itse näkisit sen muuttuneen ihan viime aikoina tämän keskustelun? Tässä Kai johdannossaan toi esille sen Valko-Venäjän kisat ja siihen liittyneen tällaisen kiistelyn siitä, että voidaanko nyt sellaisen maahan, jossa äänestystulos selkeästi niin kuin manipuloitiin ja vaalit varastettiin, niin mennä pelaamaan sitten lätkää sen jälkeen. Ja tässä on nyt paljon jännitteitä, jotka liittyy moneen muuhunkin kisaan. Niin onko tässä olemassa joku trendi tällä hetkellä, jonka voisi niin kuin havaita? Kaikki tapahtuu tietenkin ajassa. Niin kuin sanottu, Suomi juostiin maailmankartalle ja urheilulla oli valtavan suuri merkitys nuoren kansakunnan, ikään kuin itsenäisen kansakunnan itsetunnon pönkittäjänä ja siinä menestyttiin varsin hyvin. Nyt Suomi on kansakuntien joukossa maailman edistyneempiä maita monilla eri mittareilla. En mä usko, että me tarvitaan urheilua enää samassa merkityksessä. Mutta kyllä tämän urheilun niin kun yhteisöllinen merkitys on hämmentävän suuri edelleen. Et kyllä meillä joku semmoinen tarve niin kun yhteisen leirinuotion ympärille kokoontua on. Eikö niin, urheilujohtajan ei pitäisi sanoa näin, mutta jo pelkästään se, että päästään Euroopan 24 parhaan joukkoon isossa lajissa, niin aiheuttaa niin kuin megalomaanisen niin kuin joukkohysterian melkein. Et kyllähän se kertoo, niin kuin, kuinka niin kuin hirveän vahvoja tunnelatauksia siihen sisältyy. Mutta muuten mä voisin sanoa, että eihän urheilua voi eristää muusta maailmasta. Et jos meillä on tietyn tyyppisiä megatrendejä maailmalla, niin kyllä ne tietenkin sitten linkittyy myös urheiluun. Ja voisi sanoa näin, että niin, niin sanotusti perinteisissä länsimaissa tämmöinen niin vastuullisuuden merkitys korostuu huimaa vauhtia. Mutta ikävä kyllä pääsääntöisesti vain näissä. Et ihan niin kuin itsekin sanoit, että onko näin, että urheilukilpailuja pitäisi järjestää vain demokratioiden kesken, niin siinä ollaan tavallaan kysymyksen asettelun ytimessä. Et kun me katsotaan tätä Valko-Venäjä-tapausta,
joka on siinä mielessä niin kuin hieno ja rohkaiseva esimerkki, että se osoittaa, että näinkin koviin ratkaisuihin voidaan mennä, niin on kuitenkin hyvä muistaa, että jääkiekko on aika pieni laji kansainvälisesti, ja jääkiekkoliiton jäsenet ovat käytännössä katsoen demokratioita, jotka jakavat käytännössä katsoen samat ihanteet, ja sitten Valko-Venäjä oli niin, kuin niin syvässä niin kuin kansainvälisessä paitsiossa, ja niin monia muittikin sanktioiden kohteena, että näiden yhteissummana näin niin kuin saattoi syntyä, mutta ei siitä pidä vielä sellaista yleistystä tehdä, että maailmalla laajemminkin mentäisiin tähän suuntaan. Et kyllähän me koko ajan otetaan niin kuin vähän askeleita eteenpäin, ja esimerkiksi se työ, mitä kansainvälinen olympiakomitea on tehnyt näiden hakukriteereiden kehittämisen kannalta muuta, niin kyllä se niin pikkusen vie asioita eteenpäin, mutta sitten niin kuin ei pidä ikään kuin sulkia silmiään siltä, että sitten kun on 200 jäsenmaata, niin siellä on 200 jäsenmaata. On se sitten FIFA tai IAF tai kansainvälinen olympiakomitea. Ja niin se vaan on, että meidän lailla ajattelevia kansakuntia tässä maailmassa on edelleen varsin vähän. Juuri näin. Ja tuossa mietin tätä urheilujärjestöjen roolia, joka on tärkeä. Ja jos ajatellaan niin kuin YK:ta, jossa näkyy valtapolitiikka, Kiinan nousu ja miten Kiina saa jalansia YK-alajärjestöissä, niin olisi mielenkiintoista kuulla, että miten tämä globaali tämmöinen vallan jakauma ja siinä tapahtuvat muutokset näkyy urheilujärjestöissä, että onko siellä samankaltaista niin kuin halua saada esimerkiksi kiinalaiset harmoniset arvot esille paremmin ja heidän ihmisoikeuskäsityksensä. Eli onko siellä paljon tämmöistä niin kuin puoli-ideologista kamppailua siitä, että mitä ne kriteerit esimerkiksi pitäisi olla, mitä on hyvä sinne kriteeristöön laittaa ja mitä ei. Ensinnäkin KOK:sta on hyvä muistaa se, että siellä on 206 jäsenmaata, joka on siis enemmän kuin YK:ssa. Eli siellä on sellaisia maita, jotka eivät ole katsoneet tarpeelliseksi tai muusta syistä eivät ole YK:ssa mukana. Eli se on tietyllä tavalla niin kuin suurin tämmöinen platformi, jolla erilaiset hyvinkin erilaisista ideologiasta ja eri tavoin ihmisoikeuksia, demokratiaa, oikeusvaltioperiaatetta toteuttavia valtioita kuitenkin niin kuin tulee saman pöydän ääreen. Ja tämä on niin kuin hyvä muistaa silloin, kun aina ajatellaan, että no miksi KOK ei lausu jotain tuomitsevaa lauselmaa jostakin tilanteesta tai sano johonkin asiaan jotakin. Et on kysymyksessä niin kuin aika lailla heterogeeninen porukka, joka kuitenkin halutaan sen takia pitää yhdessä, että halutaan, että se urheilun kieli voi olla yhdistämässä ja toisaalta, jotta sen urheilun kautta voitaisiin edistää niitä oikeita ja hyviä asioita niissäkin maissa, joissa ne eivät vielä tällä hetkellä niin kuin täysimääräisesti toteudu. Ja siinä mielessä, jos vaikka mietitään tätä Valko-Venäjä-keissiä, niin KOK asetti sekä presidentti Lukašenkalle että hänen pojallensa porttikiellon kaikkien olympialaiseen urheiluun ja myöskin tuleviin Tokion kisoihin, mutta se liittymäkohta lähtee siis siitä, että Lukašenka oli siis kansallisen olympiakomitean puheenjohtaja. Ja valkovenäläiset urheilijat oli yhteyksissä kansainvälisen olympiakomitean, että heitä painostetaan, heitä ahdistetaan, heidän niin kuin urheileminen tehdään riippuvaisiksi siitä, että kuinka paljon he ovat yhteyksissä hallintoon, kuinka myötämielisiä he ovat sille. Ja tässä tilanteessa KOK pystyi puuttumaan siihen, koska se oli suoranainen yhteys ja linkitys tähän urheiluun. Eli koska Lukašenka oli kansallisen olympiakomitean puheenjohtaja, niin silloin voitiin katsoa, että tästä olympialaisesta urheilusta heidät voidaan sitten sulkea pois. Mutta eihän maailmalla ole vaikka kuinka paljon vielä pahempia diktaattoreita, joiden tilanteeseen KOK ei pysty puuttumaan, koska heillä ei ole tätä linkitystä siihen urheilumaailmaan. Että tässä tilanteessa se perustelu löytyi siitä, että me haluamme suojella valkovenäläisiä urheilijoita. Ja juurikin näissä, kun sit puhutaan, että pitäisikö joku maa sulkea tai jostakin kisoista pois, niin tässä aina pitää muistaa, että eihän ne urheilijat siellä maassa, niin harvemmin ovat syyllisiä siihen, että heillä on epädemokraattinen johto tai että maassa toteutetaan sellaista politiikkaa, kun toteutetaan. Useimmiten he ovat yhtä lailla uhreja. Et siinä mielessä niin kun, tässä täytyy muistaa, että mitä niin kun tavallaan KOK pystyy tekemään, mitä se ei pysty tekemään. Se ei voi mennä minkään maan sisälle muuttamaan niiden maiden lakia ja järjestystä. Esimerkiksi sitä ei pystynyt KOK estämään, etteikö Valko-Venäjä olympiakomitea olisi voinut sitten poika Lukašenkan valita seuraavaksi puheenjohtajaksi, koska se on kansallista lainsäädäntöä ja kansallisten lakien mukaisesti he toimii, mutta pystytään rajaamaan niin kuin ikään kuin sitä vahinkoa sieltä toisesta suunnasta. Ehkä sitten vielä mainitsisin tästä pehmeästä
verhojen takana tapahtuvasta diplomatiasta, mitä ei aina sitten niin tiedetä tai ehkä osata aina välttämättä arvostaakaan, niin ajatellaan nyt Pyeongchangin kisojen yhteydessä, niin kyllähän siellä aika merkittäviä neuvotteluja käytiin Pohjois-Korean ja Etelä-Korean välillä. Ja se oli mahdollista, koska se tapahtui siinä urheilun platformissa. Missään muualla se ei olisi ollut mahdollista. Ja toinen sellainen, joka nyt liittyy sitten Pekingin kisoihin, eli KOK on tavannut siellä uikurien kansankongressien edustajaa. Kyllä, nämä on sellaisia asioita, että ei niistä nyt järjestetä valtavia pressitilaisuuksia, vaikka nyt mitään valtion salaisuuksia ole, mutta kuitenkin sen tyyppistä, että pyritään ja yritetään tehdä siellä taustalla asioita ja niin kuin vaikuttaa niihin, koska kuitenkin monien maailman valtionpäämiesten, niiden on hyvin helppo tulla sinne urheilukisoihin. Ja siellä voidaan sitten toisaalta järjestää erilaisia kohtaamisia epävirallisissa puitteissa ja voidaan sitten toisaalta liikahtaa sellaisissa asioissa, mitkä eivät muuten olisi mitenkään mahdollisia. Sitten ihan lyhyesti vielä tästä, että kun nyt on puhuttu tästä urheilun yhteisöllisyydestä ja tästä yhdistävästä voimasta. Se on ihan totta, mutta kyllä meidän täytyy muistaa suomalaisesta urheilusta kuitenkin se, että kyllähän sisällissota repii meitä kansakuntana ja se näkyy kyllä hyvin vahvasti myöskin urheilumaailmassa. Me oltiin pitkään urheilussa erittäin jakautunut maa ja itsekin muistan aikoinani, kun olin jossain maaottelussa DDR:ssä, niin meillä oli kaksi eri joukkuetta, joissa toisen paidassa luki, että Finland ja toisessa luki Suomi TUL. Ja mä silloin ajattelin, että voi hyvänen aika, että varmaan jakautunut Saksakin näytti siihen aikaan yhtenäisemmältä kuin meidän kaksi eri porukkaa siellä. Että kyllä niin kuin on hyvä ymmärtää, että meilläkin on ollut urheilumaailmassa niin aika kovia rajalinjoja, vaikka ei välttämättä urheilijoiden henkilökohtaisissa suhteissa, mutta järjestötasolla olla kylläkin. Ja sitten vielä, että mitä urheilu tänä päivänä esimerkiksi suomalaisessa yhteiskunnassa voi edistää, että varmaan useampi näki sellaisen Twitteri-meemiksikö näitä nyt sitten hienosti sanotaan, jossa oli parikymmentä helpompaa sukunimeä kuin omani, joista todettiin, että yksikään näistä ei tullut jonon ohi. Ja uskon, että sillä oli valtavan iso niin kuin viesti myöskin siitä, että hei, suomalainen yhteiskunta on monimuotoinen, meistä tulee monenlaisista erilaisista taustoista ja me ollaan yhdessä edustamassa Suomea ja kamppailemassa täällä yhteisessä joukkueessa. Et se oli varmaan paljon vahvempi rasismin vastainen viesti kuin minkälaiset koulutukset ja muut vastaavat tekisi pitkässä ajassa. Toi mielenkiintoisen näkökulman nimenomaan tämä urheilu myös diplomatian mahdollistajana, eli siinä yhteydessä tapahtuu paljon. Tulee mieleen esimerkiksi ping-pong-diplomatia, jota Yhdysvallat ja Kiina harrasti 70-luvulla ja saatiin niin kuin iso geopoliittinen muutos aikaan osittain myös sen kautta, eli haetaan tämmöisiä symboliarvoja. Mutta aika rupeaa tässä loppuun kesken ja mielelläni vielä niin Janille ja Tuomakselle kysymykset. Mainitsit tuossa, että urheilulla on arvoa, Tuomas, ja vertasit sitä, että se saattaa joskus niin kuin toimia paremmin kuin aseet, kun poliittinen järjestelmä virittää itsensä optimiin kuntoon ja saa niin kuin hienoja urheilutuloksia, ehkä käyttäen sitten jotain valtiollista doping-ohjelmaa siinä sivussa. Onko tämä vielä tämän päivän maailmaa, jossa tosiaan niin kuin havitellaan urheilukisoja, pyritään saamaan siellä niin kuin parhaat mahdolliset tulokset ja sitten oikeasti siitä saisi jotain lisäarvoa? Urheilu on niin kuin mahtia. Kyllä. Onko se näin? Ennen kaikkea noille niin sanotulle nouseville valtioille, se on näin. Ja monet nousevat valtiot nimenomaan ei ole demokraattisia valtioita. Ja tästä urheilusta demokratiasta mä olisin vielä sanoa sen, että kysymyshän ei ole niinkään paljon siitä, että onko ne osallistuvat maat demokratioita, vaan siitä, kun puhutaan kansainvälisestä urheilusta, vaan se, että nämä kansainväliset urheilujärjestöt ei ole demokraattisia järjestöjä, niillä on läpinäkyvyyttä. Ja se tietysti, demokraattinen päätöksenteko ei sillä tavalla välity niihin, mutta se kääntöpuoli on se, että jos niitä syytetään sitten siitä, että ne tekee rahaa ja ne on business-orientoitunut, niin silloin niitä on pakko myöskin ottaa tällaisia yhteiskunnassa vallitsevia arvoja ja poliittisia tavoitteita mukaan siihen omaan ohjelmaan. Muuten se business ei menesty. Janne, suora kysymys sulle, että milloin saadaan kesäolympialaiset Suomeen ja pystytään osoittamaan tai juoksemaan tai
uimaan Suomea maailmalle ja olisiko siinä sitten niin kuin, olisiko siinä arvoa, joka sitten sen ison kansallisen tai pohjoismaisen ponnistuksen niin kuin, mielekkääksi tekisi? Yksi näiden varsinkin isompien lajien ja tietenkin olympialaisten hakumenettelyyn liittyvä haastehan on ollut se, että se on rakentunut sellaiseksi, että vain hyvin harvat ylipäänsä voivat ja pystyvät niitä järjestämään, puhumattakaan, että haluaisivat. Yksi esimerkki lienee se, että kun Peking valittiin talviolympialaisten pitopaikaksi, ainoa, joka sitä kisasi, oli Kazakstanin Astana, eikö totta? Ja näin jos mennään, niin tämähän on niin kuin itse asiassa niin kuin osa sitä ongelmaa. Mä luulen, että kesäolympialaiset on karannut jo viimeistään vuonna 1956 sen kokoiseksi tapahtumaksi, että niitä Helsinkiin tai Suomeen tuskin koskaan saadaan. Mutta aina on mahdollista ajatella, että joku yhteispohjoismainen tapahtuma, eli eikö me järjestä nyt Futiksen EM-kisoja, onko se jopa kymmenessä eri maassa. Että kyllä tämän tyyppinen kuvio voi olla mahdollista ja mä luulen, että moni merkki viittaa siihen, että mennään siihen suuntaan. Ihan lopuksi ehkä niin kuin yksi huomio vielä tähän politiikan ja urheilun suhteeseen ja linkittymiseen, niin kun urheilulla kiistatta on valtava määrä valtaa ja voimaa, ennen kaikkea sen suuren huomioarvon kautta, lähinnä tietenkin tämmöistä pehmeää valtaa, mutta joka tapauksessa, niin kyllähän urheiluliikkeen tehtävä on myös yrittää hyödyntää sitä oikealla tavalla. Että vaikka urheilunkin perimmäinen lähtökohta on rakentaa parempaa maailmaa, ja pitää niin kuin ymmärtää, että urheilun voima antaa siihen myös mahdollisuuksia. Ja varsinkin kun me tiedetään, että on tahoja, jotka pyrkivät käyttämään sitä toisella tavalla, niin sitä suuremmalla syyllä niin kuin meidän länsimaisten demokratioiden pitää yrittää käyttää urheilun voimaa myös hyvällä tavalla. Mutta ei se ole yksinkertaista, se on kaikkea muuta kuin sitä. Ja se ei myöskään tapahdu sillä lailla, että kuka huutaa kovimpaa tai ensimmäisenä ilmoittaa boikotomansa jotakin, niin se ei ole välttämättä. Se on taitolaji kuitenkin viedä näitä asioita eteenpäin ja sitä pitää tehdä niin kuin vaikeassa, monimutkaisessa, hyvin epätäydellisessä maailmassa. Kiitoksia panelisteille tästä osuudesta ja oikein arvokasta keskustelua. Voisi jatkaa tästä pitkään, mutta tästä paneelistakin tulee kohta kestävyyslaji, että tässä 32 asteen lämpötilassa niin siirrytään seuraavaan paneeliin, jossa keskitytään enemmän sitten tähän ihmisoikeuskysymykseen. Kiitoksia teille paljon. Kiitoksia. Ihmisoikeudet ja etiikka. Paljon on painavaa asiaa. Mä oon siis toimittaja Susanna Luikku, jolla on parinkymmenen vuoden kokemus urheilutoimittamisesta ja politiikan ja kirjallisuuden ja muustakin toimittamisesta. Se ei ole tässä tärkeää, vaan tärkeää on meidän osallistujat. Eli meidän paneelissa on mukana Ihmisoikeusliiton pääsihteeri Kaari Mattila. Tervetuloa. Kaari Mattila, joo. Hei. Ja HJK, hyökkääjä, jalkapallo ja Riku Riski. Ja liikunnan ja kansanterveyden edistymissäätiön Likesin erikoistutkija Kati Lehtonen, jolla on myös omaa urheilutaustaa. Ja ihan pidemmittä pulinoitta, niin nämä on isoja sanoja ja isoja asioita, mutta minkä takia te uskotte, että tässä on ihan viime vuosina noussut aivan eri tavalla pinnalle kysymys urheilutapahtumien, urheilijoiden ja urheilujärjestöjen kohdalla ihmisoikeuksista, tämmöistä eettisestä vastuusta? Mistä se saattaa johtua? Joo, no kiitos. Uskoisin, että tässä on muutamiakin samaaikaisia tavallaan trendejä. Mä nostan yhden tärkeän. Urheilun sisältä on alkanut nousta kriittisiä äänenpainoja, kuten Riku tässä vieressä, mutta ympäri maailmaa, niissä maissa, joissa urheilijat pystyy puhumaan, eli on sananvapaus. Mutta totta kai ihmisoikeusjärjestöt, itse edustan Ihmisoikeusliittoa, mutta myös niin kansainväliset toimijat, niin on luonut sitä painetta entistä enemmän. Ja sitten on se sellainen laajempi yleinen yhteiskunnallinen trendi, joka ehkä
tämmöisissä läntisissä demokratioissa liittynyt erityisesti syrjinnän vastaiseen tavallaan aaltoon, että on tullut kansalaisliikkeitä Black Lives Matter, Me Too viime vuosina, mutta tietysti pidemmältä ajalta monia muita, eli samalla kuin yhteiskunnassa yleisesti keskustellaan ihmisoikeuksista, niin se heijastuu myöskin urheiluun, mutta sitten on yksinkertaisesti törkeitä väärinkäytöksiä myöskin urheilun sisältä liittyen sitten rasismiin tai johonkin muuhun ihmisoikeusongelmaan. Ja ehkä sitten vielä mä sanoisin sellaisen, että nyt on tullut pahoja mokia kisamyönnöissä, että samanaikaisesti merkittäviä kisoja, kuten Katarin jalkapallokisat ja tietysti äsken mainitut Minskin jääkiekkokisat, mutta monia muita, Bahrainissa jatkuu formulaajot ja niin poispäin, niin on myönnetty maihin, joissa on niinku erityisen räikeitä ihmisoikeusongelmia. Nämä nyt mulla tulee nopeasti mieleen. Joo, mä oon ihan täysin samaa mieltä tietysti, ja urheilijan näkökulmasta se, että me esimerkiksi jalkapalloinen on tuolla päivittäin, meitä on 20-25 pelaajaa ja me nähdään mihin kisoja viedään ja minkälaisia asioita niitä ympärillä tapahtuu, niin se herättää paljon keskustelua. Sitten tietysti se, että on esikuvia, niin kuin esimerkiksi Tim Sparmaa, joukkueen kapteeni, joka ottaa rohkeasti kantaa koko ajan ja uskaltaa olla esiin, niin se on myös merkittävä siinä, että meillä on tämmöisiä esikuvia. No, mä ajattelisin, että ylipäätään tämä, että kun me tiedostetaan koko ajan melkein onlineina, mitä maailmassa tapahtuu, että se on varmaan no ehkä viimeisen 10 vuoden trendi, että koko ajan voimme seurata kännykästä uutisvirtaa maailmalta, ja se kyllä pakottaa myös urheilun kansallisesti meillä Suomessa ja myös kansainvälisesti reagoimaan kysymyksiin. Ja itse ajattelen, että toi urheilijoiden toimijuus, niin kuin esimerkiksi Riku tässä myös toi esille, että heillä on ehkä nykyään rohkeutta enemmän ottaa kantaa asioihin, ja ikään kuin se urheilijan rooli määrittää kuitenkin systeemin toimivuutta, urheilujärjestelmän toimivuutta, koska jos meillä ei ole urheilijoita, meillä ei ole kilpailua. Ja tavallaan tässä voi olla myös urheilujohtajat ja valtioiden päättäjätkin joutuu myös sen urheilijastatuksen ja urheilijoiden tietoisuuden kasvun ja vaikuttamisen kasvun myötä reagoimaan enemmän. Mutta totta kai yleinen vastuullisuuskäsitys ja myös erityisesti yritysten sponsoreiden näkemykset siitä, mikä on vastuullista urheilua. Että kyllä tässä itse asiassa raha säätelee aika montaa kautta myös tätä keskustelua. Saa vastata ihan vapaassa järjestyksessä muutenkin, mutta sitten tämä riittuu tavallaan seuraava siihen, että monta kertaa sitten tulee sellainen varsinkin niin sanottu suuri yleisö, joka ei välttämättä urheilua sillä sisältä päin tunne, niin sellainen ajattelumalli, että miksi te nyt menette sinne, tai miksi te ette kieltäydy, miksi te ette boikotoi, ottaa esimerkiksi vaikka Jokeri- ja jääkiekkojoukkueen. Niin missä kulkee sitten toisaalta, että se on hieno asia, että urheilijoilla on enemmän valtaa, heillä on foorumeita, heillä on uskallusta sanoa, mutta toisaalta sitten, että missä se valta kulkee, että kenellä sen vastuun pitäisi olla sit siinä, että miten toimitaan, koska tietenkin ihan raadollisesti ajateltuna, niin siinä vaiheessa, kun tehdään päätös vaikka kisojen myöntämisestä, niin se on aika kova palasana jollekin, että sä oot 4 vuotta valmistautunut yhteen asiaan, älä mene. Kaikki ei ole yhtä rohkeita kuin Riku tässä, tai ei yksinkertaisesti, vaikka vaan tuntuu siltä, että ei haluaisi olla esillä, niin mihinkä se vastuu, suuntautuuko se niin kuin oikeaan kohteeseen? Et jos vaaditaan yksittäisiä urheilijoita tai ehkä joukkuetta tai jopa jotakin lajiliittoa tekemään semmoisia päätöksiä, että onko boikotti hyvä keino, missä vaiheessa sen vastuun pitäisi niin kuin liikkua, onko se oikeassa paikassa nyt? No, jos mä jatkan, niin kyllä mä ajattelen, että boikotti on varmaan äärimmäinen keino ikään kuin reagoida tilanteeseen. Että vastuuhan on toki kaikilla, mutta että on myöhäistä tehdä päätöstä siinä vaiheessa, kun Helsinki-Vantaalla kone on lähdössä ilmaan ja kisareissu odottaa, että se pitäisi tapahtua paljon aikaisemmin. Ja niin kuin edellisessä paneelissa todettiin, että kisat, erityisesti olympialaiset, mutta toki meillä on paljon myös muita kilpailuita kuin olympialaiset. Ne on enää mahdollista järjestää, ei niin demokraattisissa maista, syystä siksi, että ne kustannukset on järkyttävät ja länsimaat eivät lähde edes niitä hakemaan. Että kyllä se on moniportainen kysymys ja se on ehkä se ongelmallisin kysymys, mutta siitä tekee tietysti mediassa kiinnostavan sitten sen pohtia juuri sitä urheilijan asemaa. Että aika pitkälle meidän pitäisi peruuttaa ja ehkä kohtuullisesti listaa urheilua kokonaisuutena taloudellisesti, että meidän ei tarvitsisi pohtia sitä, että kenen tehtävä on päättää näitä asioita. Joo, urheilijan kannalta tietysti tosi ongelmallinen tilanne, jos joutuu tällaiseen tavallaan välikäteen, että on valmistautunut pitkä aika johonkin tapahtumaan ja sitten
alkaa huomata, että siinä onkin paljon ongelmia siellä, ehkä siellä järjestetään maasta jotain vastaavaa, ja sitten yhtäkkiä se onkin sun vastuu tehdä se päätös. Mä olen sitä mieltä, että urheilijan pitää olla mahdollisuus sanoa oma mielipiteensä, jos haluaa, mutta sitten on myös niitä urheilijoita, jotka haluaa olla pelkästään urheilijoita, ja sekin on täysin hyväksyttävää. Et mun mielestä vastuu pitäisi ehdottomasti olla jossain korkeammalla tasolla. Joo, ihan samaa mieltä. Eli tavallaan me ollaan Ihmisoikeusliitossa aika paljon nyt niin kuin toimittu urheilun ja ihmisoikeuksien tunnistamiseksi ja vahvistamiseksi ja näin poispäin, niin kuin hyvin vahvasti ajattelen niin, että se vastuu ei ole yksittäisillä urheilijoilla. Heidän pitää saada keskittyä urheilun suurtapahtumien alla ja mahdollisissa tapahtumissa siihen omaan työhönsä, eli urheiluun. Ja ehkä jopa muutenkin ehkä, että niiden urheilun pitäisi saada, että heitä ei niin kuin painosteta suunnilleen jossain erätauolla tai kesken kisoja vastaamaan aika vaikeisiin kysymyksiin, missä heillä ei ole välttämättä osaamista. Mutta vastuu menee sinne, missä on valta. Eli lajiliittojen tai kansainvälisten kattoorganisaatojen osalta ne on tietysti ne kisojen myöntökohdat. Ja nyt voi ajatella, että yhdessäkään maailmassa ei ole tilannetta, että ei olisi ihmisoikeusongelmia, eli kaikkialla on. Mutta toki niiden syvyys, laajuus, vakavuus vaihtelee. Et itse ajattelen, että sellaista tiettyä suuntausta pitäisi mieluusti nähdä vahvistettavan, jossa niin kuin kansainväliset lajiliitot, mutta myöskin sitten olympiakomitea, kansainvälinen olympiakomitea, paralympiakomitea alkaisi kehittää vähän pidemmälle tällaisia kriteeristöjä, että jossain menee kuitenkin raja. Ja siihen yhdyn myöskin, että urheilijoilla, mitä Riku sanoi, että urheilu on kuitenkin sananvapaus. Sitä on toki perinteisesti urheilussa esimerkiksi kansainvälisen olympiakomitean toimesta edelleen ikään kuin suitsitaan, että siinä ollaan aika fundamenttien ihmisoikeusongelmatiikkojen äärellä, koska urheilijoilla on sananvapaus, että hienoa, että se käyttää sitä, mutta kyllä päätökset pitää tehdä muualla. Ja lajiliitolla on aika vähän valtaa siinä, jos kisat on ajat sitten myönnetty, että ikään kuin sitten jälkikäteen maito on kaatunut, vai mikä se sanonta on helle. Mutta leiripaikkoihin heillä on mahdollisuus vaikuttaa suoraan. Ja sun tapauksessa kysymys oli leiristä, eli ajattelen, että esimerkiksi suomalaisella urheilulla ei ole mitään syytä järjestää leirejä niin kuin tosi vakavien ihmisoikeusongelmien maissa, ellei se ole niin kuin jotenkin aivan pakollista, ja koskapa se olisi pakollista. Urheilijoiden yhteiskunnallisen roolin laventumiseen liittyy osin sukupolvien vaihdos silti. Tämä on vähän ehkä provosoiva kysymys, mutta koetteko te, että onko tämä johto, jos me puhutaan johtoportaasta sikäli, että se voi olla tietenkin yhtä hyvin, niin kuin, onko se sitten valmennus, lajiliiton johto, olympiakomitean johto, niin onko ne pysyneet mukana? Onko se sananvapaus sellainen, että vielähän sanotaan parikymmentä vuotta sitten saattoi olla sellaista, että niin kuin ole hiljaa ja juokse, hyppää heitä, hoida hommas. Onko se parantunut se tilanne? Vaikea sanoa, mutta musta tuntuu, että jos ei ole pysynyt mukaan, niin nyt on aika kova paine siihen, että pitäisi ottaa kiinni ainakin, että asioita tapahtuu paljon ja tämä on paljon pinnalla nytkin UEFA Euroopan EM-kisoja aikana, paljon erilaisia juttuja tapahtuu koko ajan, joten kyllä mä olen sitä mieltä, että ehkä semmoisella yleisellä tasolla niin näistä asioista ollaan kiinnostuneet ja puhutaan hirveän hienosti ja paljon hyviä ideoja, mutta sitten ehkä teot on jäänyt vähän vähemmän vielä toistaiseksi ainakin. Niin kyllähän päiväsana on tämä osallistaminen tai kuuleminen, mutta se on eri asia, että kuunnellaan. Tietysti hämmästyttävän vähän meillä on edes kansallisesti Suomessa urheilujärjestöissä niin, että urheilijoita olisi vaikka järjestöjen luottamuselimissä tai ikään kuin osallistumassa päätöksentekoon ihan virallisesti. Entisiä urheilijoita kyllä sitten ehkä sitäkin enemmän jossain vaiheessa uraa, mutta että siinä aktiivivaiheessa, joka olisi äärettömän tärkeää sen vuoropuhelun rakentamiseksi, että meillä on ehkä niin kuin järjestelmän rakennetasollakin siinä päätöksenteon prosessissa paljon kehitettävää ja tietenkin on kyllä ajateltu niin, että urheilijan tehtävänä on urheilla ja johtajat johtaa ja sitten huoltajat huoltaa ja kyllähän tämä maailma on muuttumassa, koska varmaan sen systeemin toimivuuden kannalta on niin, että jokainen täydentää toistansa ja siitä syntyy joku suurempi lopputulos silloin, että yhteisymmärrys on laajempi, mutta että on ihan paljon rakenteellistakin modifioitamaa ihan varmasti. Ja toki
toki myös kansainvälisesti se, että niin kuin Kaari viittasi, että jopa kielletään yhä edelleen kannanotot, niin voihan kansainvälisesti ajatella kisojen yhteyteen erinäköisiä foorumeita, missä urheilijat voisivat keskustella, ne jotka haluavat, että ehkä se pelitilanteen pyhittäminen edelleen pelille olisi kuitenkin se asia, mikä on kannatettavaa. Mä sanoisin tämän sukupolvieron lisäksi, että joo, sukupolvimurros varmasti muuttaa asioita, mutta on myöskin muuten, eli tavallaan tällainen monimuotoisuuden tarve nousee myöskin urheilussa sisältäpäin, ja se on ihan tosi hienoa, eli tavallaan meillä on urheilussa ihan niin kuin muussakin yhteiskunnassa, esimerkiksi vammaiset ihmiset, joita on yli 10% väestöstä, seksuaalisukupuolivähemmistöt, ruskeat ja mustat urheilijat ovat jääneet ikään kuin helposti marginaaliin, vähintäänkin urheilun johtotehtävistä. Eli tämä murros tapahtuu Suomessa, tapahtuu muualla. Naiset on tulleet vahvasti myöskin urheilun johtotehtäviin. Totta kai luvut on vielä heikot, mutta sukupolvimurros ja sitten muu monimuotoistuminen, ja se on todella tärkeä murros, ja se tulee muuttamaan urheilua. Mä sanoisin vielä kauniimmaksi, kun se on nyt. Sitten on tietenkin todellakin se, että follow the money, eli me voidaan puhua vaikka mistä, mutta sitten tietysti on paljon merkitystä paitsi niin kuin kattotasolla ja muilla on myöskin sitten sponsoreilla, ja nyt mennään ihan niin kuin huipputasolle asti. Näettekö te, että onko ennen jos saattaa olla niin, että sponsorisi suuttuu, jos teet näin, niin onko se muuttunut sellaiseksi, että nyt saattaa olla niin kuin ne vastuuskysymykset ihan eri tavalla pinnassa, ajatellaan tämmöisiä isoja esimerkiksi Nikein tyyppisiä jättejä, jotka ovat lähteneet hyvänkin voimakkaasti mukaan vaikka Black Lives Matter-kampanjaan ja muuhun. Ollaanko siellä tavallaan edellä jo sitten sitä urheilun omaa organisaatioa? Vai onko se vaan, että mikä kannattaa, niin mennään sen mukana? No totta kai ollaan edellä, että yrityksillehän heidän tehtävänsä on tuottaa voittoa ja saada omaa tuotetta, palvelua, mikä se ikinä onkaan, varmaan myytyä mahdollisimman paljon, ja silloinhan täytyy noudatella niin kuin ikään kuin sen kuluttajan mielen maisemaa, ja kun todettiin, että yhteiskunnalliset arvot on muuttuneet, vastuullisuuskysymykset on merkittävimpiä, niin se on selvää, että yritykset vaativat niitä myös sitten sponsoroitavilta kohteiltaan, että eihän he halua brändiänsä liata, ja tietysti se, että jos urheilussa alkaa olla yhä enemmän ikävämpiä asioita, niin ei se houkuta sponsoroinnin kohteena, koska sitten kuluttajat äänestää jaloillaan, ja tämä on ihan selvä linkki. Ja ehkä varmaan huippu-urheilu myy aina, mutta kyllä liikunnan ja urheilun pehmeimmät arvot myy yhä entistä enemmän ja enemmän. Ja tämä olisi tietysti tämän ihan urheilun kovan ytimen hyvä havaita, että mitali ei välttämättä enää ole se, mitä yhteistyökumppani eniten metsästää, vaan ne voi olla ihan jotkut muut julkikuva-arvot siinä lajissa tai liikkeessä liikunnassa. Entä sitten, jos ajatellaan ihan kylmästi edelleen, että on olemassa työnantaja-työntekijäsuhde, että voiko siinä olla sellaista, että seura ilmoittaa tai joku muu, mutta on tietyt niin kuin arvot, johon pitää sitoutua, mutta katsotaanko niiden perään vähän tarkemmin kuin ennen sitten, että minkälainen kokemus esimerkiksi Riku sulla on? No totta kai esimerkiksi tuolla joukkueessa niin on tietyt pelisäännöt, sehän on ihan selvä asia, ja seuran rooli siinä on ehkä se, että siellä kyllä ohjeistetaan esimerkiksi, no miten sosiaalisessa mediassa kannattaa käyttäytyä, minkälaisiin asioihin kannattaa ottaa kantaa. Ja sitten yksi asia, minkä mä oon huomannut, niin aika usein siellä tulee siis se, että vältetään kaikki poliittisia aiheita ihan kokonaan. Niin tässä on tietysti pieni ristiriita, mutta ehkä mä en mene siihen sen enempää, mutta oon huomannut tällaisen asian selvästi. Tässä voisi ehkä sanoa semmoisen ison ilmiön, mikä liittyy erityisesti urheiluun. Se on tällainen niin kuin jäänne ajatuksesta juuri tästä, että urheilu on ikään kuin muusta yhteiskunnasta vapaa linnake, jossa on vähän omat säännöt. Ja tämä mä ajattelisin, että jos me halutaan, että urheilu tulisi enemmän turvaamaan ihmisoikeuksia ja jopa edistämään niitä, niin siitä ajatuksesta pitää jossain määrin luopua, että on aivan oikein, että urheilussa on tiettyä kurinpidollista omaa säätelyä, mutta kyllä urheilu on liian pitkään jätetty ikään kuin omille, ja mä katsosin tässä sekä urheiluorganisaatioon että myöskin valtion viranomaisten suuntaan, että viranomaiset on ikään kuin olisi pitänyt tukea ehkä urheilua paremmin ja valvoa paremmin. Oli se sitten aluehallintovirastot, kaupunkien ja kuntien liikunta täällä Suomessa tai
tai sitten YK ehkä voisi tehdä enemmän kansainvälisellä tasolla, että se on ollut yllättävän hiljaa kuitenkin urheilusta ottaen huomioon sen poliittinen ja taloudellinen merkitys. Mutta Suomessa ihan yksinkertaisesti, että pitäisi tunnistaa paremmin esimerkiksi, milloin on kysymys rikoslainsäädännön alle tapahtuvista ihmisoikeusongelmista liittyen lapsen oikeuksiin, seksuaaliseen häirintään, rasismiin, syrjintään ja niin poispäin. Pois sieltä irrallaan. Se tukisi urheiluakin, että he nojaisivat ja saisivat myöskin ehkä viranomaisilta ja valtiolta paremmin tukea. Tämä urheiluautonomiahan on perinteisesti ollut hyvin voimakas, ja se on katsottu suojaavan tavallaan sekä urheilua että urheilijoita, mutta silloinhan se voi kääntyä todellakin itseänsä vastaan, jos niin kuin siitä tuleekin sellainen kilpi, jonka sisällä saa toimia miten vaan. Että tämähän on semmoinen jatkuva vääntämisen aihe, mutta tähän lopuksi vielä, niin edellisessäkin paneelissa, niin se on kaunis ajatus, että urheilu on sillanrakentaja ja siellä voi hetkeksi unohtaa kaiken muun, ihan siis yksilötasolta ja ihan sinne huipputasolle asti, että sellainen olympiakupla, niin se on todellakin olemassa, eikä se ole pelkästään huono asia tai minkä tahansa kilpailu, sen hetken tunne ja se sellainen, milloin kaikki muu häviää. Ja se häviää paitsi niiltä urheilijoilta, niin se häviää myöskin katsojilta ja faneilta ja kaikilta, ketkä siinä on. Niin onko urheilulla vielä paikkaa sellaisena sillanrakentajana ja rauhanrakentajana ja sellaisena myöskin hyvien arvojen ja yhteisymmärryksen edistäjänä? Minä sitä on promottu hyvin pitkään. No minulle ainakin henkilökohtaisesti, ja uskon, että se ikään kuin tämä urheilussa oleva reilun pelin käsite, sehän perustuu kuitenkin vastustajan kunnioittamiseen ja myös ympäristön luonnon kunnioittamiseen ja moniarvoisuuteen. Ja nehän on hyvät yhteiskunnalliset arvot. Et sillä tavalla urheilussa on sisäänkirjoitettuna paljon sellaista hyvää, mikä me tietysti ei ehkä osaa sitä, emme osaa sitä kaikilla parhaalla tasolla niin kuin eteenpäin viedä. En usko, että siitä tulee tämmöinen tavallaan suurvaltojen suhteiden kovin vahva pehmittäjä, että kyllä minä näen, että ne on valtiopäämiesten tehtäviä, ja se on ikävä, jos urheilusta tulee semmoinen ikään kuin manifestaatioväline, että niin kuin pestää vähän käsiä niiltä huonosti menneiltä maiden välisiltä neuvotteluilta, vaikka nyt Unkarin tilanteessa, että suunnitellaan, että laitetaan sateenkaarivärit stadionin ympärille, kun peli alkaa Münchenissä. Se on tietysti kaunis ele, mutta että tapahtuuko konkreettisia toimenpiteitä, että se pitäisi olla se keskeinen kysymys tässä, että ilman muuta on ja ehkä meidän pitäisi keskittyä enemmän siihen kilpailuun nimenomaan ja siitä urheilusta nauttimiseen, että tietysti paljon on ihan syystäkin epäkohtia nostaa esille, mutta mun mielestä urheilu on tehty kuitenkin nautittavaksi. Ehdottomasti samaa mieltä, mutta sitten pakko sanoa, että kyllä mä henkilökohtaisesti ainakin uskon siihen, että ihan jo pelkästään omilla toimilla voi saada paljon hyvää aikaa, ja kun siihen saa vielä enemmän ihmisiä mukaan, niin siitä voi tulla suurikin vaikutus. Esimerkiksi no nyt Ihmisoikeusliiton kanssa yhteistyössä ollaan eri urheilijat tai eri lajeista urheilijat koottu yhteen. Meillä on tämmöinen pieni ryhmä, keskustellaan, miten ihmisoikeudet toteutuu urheilussa ja niin edelleen, jaetaan kokemuksia siellä ja opitaan eri asioista ja yritetään siltä vaan sitten ehkä tulevaisuudessa toivottavasti vaikuttaa hyvällä tavalla eri juttuihin. Niin tällaisia pieniä projekteja, mistä voi sitten kasvaa myöhemmin jotain vielä suurempaa. Eli silloin jos auttaa itseään, niin auttaa myös muita ja levittää sitten sitä, eikä joudu tekemään asioita niin kuin omatuntonsa vastaisesti, eikä olemaan mukana sellaisessa, missä ei voi olla mukana. Nimenomaan just näin. Mä sanoisin ehkä vielä tuohon, että totta kai urheilulla on paikkansa ja arvonsa niin kuin yhteiskunnallisen oikeudenmukaisuuden osa edistäjänä. Joissain tapauksissa urheilu itse asiassa voisi mennä ikään kuin edelle muuta yhteiskuntaa. Se aika on vielä ehkä tulossa, mutta mä oon itse kahden tällä hetkellä entisen kilpaurheilijan nuoren ja nykyisten harrastelijoiden äiti. Et totta kai nyt olin tuolla tyttöjen stadikapissa, niin fantastinen rupeama. Et siihen liittyy joka tasolla, oltiin harrastelijoilla tai siellä huipulla, niin paljon tunteita. Ja aina kun liittyy tunteita, niin kuin täällä edellisessä paneelissa puhuttiin rahasta, vallasta ja politiikasta, niin siellähän on muutospotentiaalia. Mä ajattelen, että tällaiset ehkä vähän uudet liittolaisuudet, että itse tosiaan me tehdään tiiviisti yhteistyötä ja että ihmisoikeustoimijat ja urheilijat tai urheilun niin kuin liitot ja muut organisaatiot vähän löytää tiiviimmin toisiaan on aika tärkeää. Mutta se, mihin ehkä kyllä kaipaisi pientä nahkanluonnista, on nämä vähän löysät termit, joilla urheilumaailma on ihan näihin päiviin asti puhunut
esimerkiksi ihmisoikeuksista, että menee pikkasen sekaisin tämmöiset niin kuin ei-oikeudelliset termit, kuten vastuullisuus, jota urheiluväki kansainvälisesti ja Suomessa suosii. Se on ihan kaunis termi, mutta se ei ole sama asia kuin ympäristöoikeus tai ihmisoikeudet. Että pitäisi olla aika paljon tarkempi siinä, että mistä puhutaan, kun puhutaan ihmisoikeuksista tai muista ikään kuin vastuullisuuden sateenvarjon alle liittyvistä asioista. Että mä uskon, että kun urheilu saa tämmöisessä demokratiassa, mikä Suomi on, niin täällä olisi aika nopeastikin mahdollisuus tehdä aika isoja petrauksia, muun muassa ottamalla sitten vähän lisää henkilöstöä organisaatioihin, joilla on oikeasti sitten tämän tyyppistä osaamista vähän enemmän kuin nyt, ja totta kai johto sitoutuu ja tukee niitä urheilijoita, jotka haluaa puhua ja näin poispäin. Et muutospotentiaalia on. Tämä on ollut mielenkiintoista ja se on hyvä päättää tämän klassisen, jatketaan harjoituksia. Kiitos. Kiitos.